Mitä pääkohtia haluaisitte täältä nostaa kuuntelijoiden mietittäväksi? Mä mielelläni nostaisin siitä tuon, tuon jakeen 113, joka, joka on sieltä tavalla keskeinen, että siinä, siinä, kun sanotaan, että osa kirjan ihmistä on niin yöllä, yöllä jalkeilla, jalkeilla ja Jumala, Jumala palvelevina ja kuinka jälkeen sitten, kuinka he uskovat, uskovat niin, niin, Jumalaan kuin viimeiseen päivään ja niin edelleen. Että jos ajatellaan näiden uskontien välisiä suhteita, niin, niin Koranista löytyy aika paljon sellaisia kohtia, jotka puhuu sangin hyviä asioita juutalaisista ja kristityistä, siis noista kirjan kansallista, kirjan ihmisistä, joista edellisessä, edellisessä jaksossa olikin puhetta, niin e, löytyy aika paljon sellaista niin kuin, juuri tätä että, että, voidaan, voidaan Koraniin vedoten korostaa sitä, että, että, että Jumala itse näkee niin kirjan ihmisissä paljon hurskautta, paljon hyvää. Ja tavallaan se pitäisi nostaa mun mielestä mahdollisimman keskeisesti esille, aina kun puhutaan näistä uskontojen, uskontojen vastakkaan vastakkainasettelusta, että toisaalta islamilaisella puolella Koraani mainitsi, että juutalaisissa ja kristityissä on paljon, paljon hyviä ihmisiä, hurskaita ihmisiä, jotka uskovat Jumalaa, ja sitä on, se on siitä pitää mielessä. Anas Hazar, mitä ajattelet tästä jaksosta? Tässähän puhutaan yhdestä tärkeästä Kohdasta his, tota, muslimien historiassa että eli, eli tämä toinen taistelu, ohodin taistelu, ää, miten tottelemattomuus johti häviöön siinä taistelussa. Ja ää, niin profeetta oli valmistanut hänen ää, armeijansa puolustamaan Medinaa ihan ää, selkeällä asetelmalla sitten osa armeijasta mutta ajatteli salita, että näytti että siltä, että vihollinen on häviämässä, niin he jättivät asemia, jotka olivat puolustusasemia selustalle ja näin avasivat selustan sitten vastahyökkäykselle. Näin he eivät totelleet profeettaa, kun hän käski heitä, älkää lähtekö tästä, niin he lähtivät ja ajattelevat tätä mallista elämää. Ja muista, että, että tämä mitä häviö johtuu tottelemattomuudesta, mitä te ansaisitte itse, mm. ei siitä, että Jumala ei olisi tukenut teitä, vaan olitte voittamassa, mutta te ette totelleet. Siis huonoa ne, sotilaskuria. Ne, äh, niin, ja, ja si siinä mielessä tällä joukolla oli, oli tämmöistä huonokuri. Ja, ja näin, näin ollen tämä oli opettavaista, että äh, jos, jos haluatte todella olla voitollisia, niin teidän kuuluu olla tottelevaisia ja äh, äh, tämä sitten äh, johti siihen parempaan työhön sitten myöhemmässä, myöhemmässä, vaiheessa. Mutta oli tärkeää, äh, että, että, ei, ei luulla, että, että, ollaan voittamattomia, ei, vaan jos, jos, ei tehdä työtä, hävitään. Jos ei, te, ei totella, niin käy, käy huonosti. Niin, Kova opetus. Niin, Kun... mutta se on tärkeässä vaiheessa on kuitenkin. On siitä muistaa se, että useampien uskonnoppijoiden mukaan nämä taistelujakeet pitkälti liittyvät juuri siihen sen aikaiseen historialliseen tilanteeseen, eli Mekan ja Medinan konfliktiin. Ja sitten tietysti nykyään hyvin, hyvin jyrkät tahot nostaa näitä mielellään esille ikään kuin mallina nykypäivän käytökselle. Ja, ja, toki siis siltä osalta, mitä puhutaan puolustustaistelusta, niin se on toki uskonnon yleinen kanta, että musta meillä on velvollisuus puolustaa omaa aluettaan. Mutta sitten kun näitä jakeita irrotetaan tästä kontekstista ja irrotetaan valtavirta-tulkinnasta, niitä sitä voidaan käyttää myöskin, myöskin hyvin jyrkän linjan, linjan, islamin tukemiseen. Ja siinä on toki hyvä muistaa se, että valtavirta on sitä mieltä, että näitä tällaiset lukuiset taistelujakeet, ne ensisijaisesti liittyy sinne medinan aikaan. Että se on aika, joka on ollut ja se on aika, joka on mennyt ja se liittyy juuri tähän historialliseen tilanteeseen, mutta ne eivät ole samalla tavalla sitten yleisesti ne ovat ehkä niin kuin opettavia, niin kuin tuo Anaskin mm. sanoi, että, että, ne ovat sellaisia, että ne kertovat siitä, miten ihmisen on tarkoitus, tarkoitus niin toimia, mitkä on ne periaatteet, hänen ei pidä voiton himoinen ja tällainen, tai siis tällainen rahan himoinen tässä näissä asioissa, mutta sen sijaan se, että ne suoraan siirretään nykypäiviin, niin se, se on todellakin valtavirta islamin, islamille vieras ajatus. tässä myös viitataan tärkeään, joukkoon, joka on tekopyhät, jotka olivat heikkoutena armeijassa ja tällaiset, jotka näyttävät olevansa uskovaisia, mutta sanovat sen ääneen, mutta todellisuudessa ne eivät ole. Ja he olivat vetäytyneet siinä ennen taistelua, käytyneet takaisin Medinan keskustaan, eivät lähteneet sen puolustusasemiin. Niin he jättivät ikään kuin armeija osittain ilman kolmasosaa sen voimasta. Niin silti tässä puhutaan heille, että... Missä tahansa sitten kuolema tulee kohtaamaan, niin kuolema saavuttaa kaikkia ihmisiä. Olisitte teidän, missä kuuluu olla puolustamassa teidän koteja tai ette olisi, niin sitten missä vaan, niin, niin tästä kuolemasta kukaan ei, ei häviä. Mutta minkä tyyppinen kuolema on se? Silloin ero. Tämä tekopyhien käsite, hyvä, että nostit sen esiin. Tämähän toistuu Koranissa usein eikä toistukin. Toistu lähinnä medinalaisessa vaiheessa, niin, koska mekkalaisessa vaiheessa ei ollut tällaista joukkoa, joukkoa vaan mekassa oli ne, jotka uskoivat ja ne, jotka eivät, eivät uskoneet. Niin oli pakanalliset, olivat, oli muslimi, muslimit, niin siinä ei ollut muita, muita joukoita. Sitten valtiovaiheessa Medinassa, niin siinä oli, oli, se joukko sitten, joka tekeytyi sitten muslimeiksi ja Siinä oli pakko varoittaa, varoittaa tästä joukosta. Että... Tieskentelijöitä ja tekopyhiä tapa olla juuri silloin, kun, kun puhutaan mm. jostakin tahosta, joka on ikään kuin vallalla ja voitolla. Eli silloin mekan, mekan vaiheessa mm. profeetto oli pikemminkin niin kuin ahdistetussa asemassa, islamilaisen käsityksen mukaan niin kuin vainottuna. Ja silloin tietysti ei, ei ollut kenelläkään ikään kuin tarvetta, joka ei ollut vilpitön muslimi, niin selittää, että kyllä minäkin. Tulkaa, vainotkaa minuakin, koska minäkin olen että silloin toki teeskentelette ja kopioitte varmaan toiselta puolelta. Hmm. Opportunismi syntyi vasta tässä myöhemmässä vaiheessa. <laughs> Opportunismi on ikävä kyllä ihmiskunnan hmm. historiassa, olet varmaan aina. <laughs> Hyvä, kiitoksia. Kaikki ruoka oli sallittua israelilaisille, paitsi se, minkä he itse olivat julistaneet itseltään kielletyksi jo ennen kuin Toora oli lähetetty. Sano. Tuokaa tooranne ja lukekaa sitä, jos puhutte totta. Joka sepittää Jumalasta valheita tämän jälkeen on väärintekijä. Sano: Jumala puhuu totta. Seuratkaa Abrahamin oppia Hanifeina. Ei hän ollut monijumalainen. Ensimmäinen temppeli, joka annettiin ihmisille siunaukseksi ja johdatukseksi, on Bakkan temppeli. Siellä on selkeitä merkkejä, ja se on Abrahamin paikka. Joka käy sinne sisään on turvassa, jotka kykenevät ovat velkaa Jumalalle pyhiinvaelluksen temppeliin, joka ei usko tietäköön, ettei Jumala tarvitse ketään. Sano. Te, joilla on kirja, miksi te ette usko Jumalan merkkeihin? Jumala on teidän tekojenne todistaja. Sano. Te, joilla on kirja, miksi te estätte uskovia Jumalan tieltä ja tahdotte tehdä sen mutkalliseksi, vaikka tunnette sen? Jumala pitää lukua teidän teoistanne. Te, jotka uskotte, jos te tottelette joitakuita niistä, joille on annettu kirja, he käännyttävät teidät pois uskostanne. Kuinka te voisitte olla uskomatta, vaikka teidän luetaan Jumalan merkkejä ja hänen lähettiläänsä on teidän joukossanne? joka pitäytyy Jumalassa hänet on johdatettu oikealle tielle te jotka uskotte pelätkää Jumalaa niin kuin häntä kuuluu pelätä ja kun kuolette kuolkaa hänelle alistuneina Pitäkää kaikki yhdessä kiinni Jumalan köydestä, älkääkä hajaantuko, vaan muistakaa Jumalan teille osoittamaa armoa, kun olitte toistenne vihollisia, ja hän liitti teidän sydämenne yhteen, ja teistä tuli hänen armostaan veljiä, vaikka olitte jo tulisen kuilun partaalla. Hän pelasti teidät siitä. Näin Jumala tekee teille merkkinsä selviksi, jotta kulkisitte oikealla tiellä. Tulkoon teistä kansakunta, joka kutsuu hyvään, käskee kohtuullisuuteen ja kieltää pahasta. Tällaiset menestyvät. Älkää olko niin kuin ne, jotka hajaantuivat ja ryhtyivät riitelemään saatuaan selkeät todisteet. Heitä odottaa ankara rangaistus. Sinä päivänä toisten kasvot säteilevät, toisten synkistyvät. Niille, joiden kasvot synkistyvät, sanotaan tekö kielsitte uskottuanne. Maistakaa nyt rangaistusta epäuskonne takia. Ne, joiden kasvot säteilevät, saavat asua Jumalan armossa ikuisesti. Nämä ovat Jumalan merkkejä, joita me luemme sinulle totuudessa. Ei Jumala tahdo tehdä vääryyttä ihmisille. Jumalalle kuuluu kaikki, mikä on taivaassa tai maassa, ja kaikki päätyy hänen luokseen. Te olette paras kansakunta, joka ihmisten parista on noussut. Te käskette kohtuulliseen, kiellätte pahasta ja uskotte Jumalaan. Jos kirjan ihmiset uskoisivat Jumalaan, se olisi heille itselleen parasta. Osa heistä uskookin, mutta useimmat ovat pahantekijöitä. He eivät voi aiheuttaa teille suurta vahinkoa. Jos he taistelivatkin teitä vastaan, he kääntävät pian selkänsä eikä heitä auteta he saavat osakseen nöyryytyksen missä ovatkin, paitsi jos he tekevät sopimuksen Jumalan ja ihmisten kanssa. He ovat käyneet sisälle Jumalan vihaan ja saaneet osakseen kurjuuden, koska he eivät uskoneet hänen merkkeihinsä, vaan surmasivat profeettoja ilman oikeutusta. Tämä on heidän palkkansa, koska he eivät totelleet, vaan rikkoivat. Eivät he kaikki ole samanlaisia. Osa kirjan ihmisistä on yölläkin jalkeilla lukien Jumalan merkkejä ja polvistuen. He uskovat Jumalaan ja viimeiseen päivään, käskevät kohtuulliseen, kieltävät pahasta ja kiirehtivät hyviin tekoihin. He ovat hurskaita. Heidän hyvät tekonsa eivät jää palkitsematta. Jumala tuntee hurskaat. Uskottomia eivät hyödytä Jumalaa vastaan heidän omaisuutensa, eivätkä heidän lapsensa. He joutuvat tuleen ikuisiksi ajoiksi. Omaisuus, jota he kuluttavat tässä maailmassa, on kuin kylmä viima, joka puhaltaa väärin tehneiden ihmisten peltoihin ja tuhoaa ne. Ei Jumala tee heille vääryyttä, vaan he tekevät sitä itselleen. Uskovaiset, ottakaa vain toisenne ystäviksenne. Uskottomat eivät väsy turmelemasta teitä, ja he tahtoisivat nähdä teidät ahdingossa. Heidän sanoistaankin kuuluu heidän vihansa, mutta heidän rintansa kätkee vielä suuremman vihan. Olemme antaneet teille selviä merkkejä, kumpa te vain ymmärtäisitte. Tällaisia te olette. Te rakastatte heitä, vaikka he eivät rakasta teitä, ja te uskotte koko kirjaan. Kun he kohtaavat teidät, he sanovat, me uskomme. Mutta kun he jäävät omaan seuraansa, he purevat kiukuissaan sormenpäitään. Sano, kuolkaa kiukkuunne. Jumala tietää, mitä teillä on mielessänne. Jos jokin hyvä kohtaa teitä, he harmistuvat, mutta jos jokin paha kohtaa teitä, he ilahtuvat siitä. Jos olette kärsivällisiä ja pelkäätte Jumalaa, eivät heidän juonensa teitä vahingoita. Jumala pitää heidän tekonsa vallassaan. Sinä lähdit aamulla perheesi luota sijoittamaan uskovia taistelupaikoilleen. Jumala on kuuleva, tietävä. Kaksi joukkoa teistä oli menettää rohkeutensa, vaikka Jumala oli teidän suojelijanne. Uskovaiset luottakoot Jumalaan. Jumala auttoi teitä Maanrissa, vaikka olitte vähälukuisia. Pelätkää Jumalaa, jotta oppisitte olemaan kiitollisia. Sinä sanoit uskoville. Eikö teille riitä, että Herranne lähettää alas teidän avuksenne kolme tuhatta enkeliä? Jos olette kärsivällisiä ja varuillanne, kun viholliset ryntäävät kimppuunne, Herranne auttaa teitä vahvalla viiden tuhannen enkelin joukolla. Se oli Jumalan lähettävä ilosanoma teille, jotta teidän sydämenne rauhoittuisi. Voitto tulee Jumalan mahtavan viisaan luota. Hän auttoi teitä tuhotakseen osan uskottomista ja nujertaakseen heidät, jotta he kääntyisivät pettyneinä takaisin. Ei asia ole sinun vallassasi. Jumala on heille armelias, jos tahtoo, tai rankaisee heitä, sillä he ovat tehneet väärin. Jumalalle kuuluu kaikki, mitä on maassa ja taivassa. Hän antaa anteeksi, kenelle tahtoo, ja rankaisee, ketä tahtoo. Jumala on anteeksi antavainen armelias. Uskovaiset, älkää kiskoko ylenmäärin korkoa, vaan pelätkää Jumalaa, jotta menestyisitte. Pelätkää tulta, joka on valmistettu uskottomille, ja totelkaa Jumalaa ja lähettilästä, jotta saisitte armon. Kiirehtikää Herranne anteeksi antoon ja paratiisiin, jonka leveytenä on taivaan ja maan leveys, ja joka on valmistettu hurskaille, jotka jakavat omaisuuttaan ilossa ja onnettomuudessa, hillitsevät vihansa ja antavat anteeksi ihmisille. Jumala rakastaa hyväntekijöitä, ja niitä, jotka tehtyään syntiä tai vääryyttä muistavat Jumalaa ja pyytävät syntäjään anteeksi. Kuka muu kuin Jumala voi antaa synnit anteeksi? Eivätkä pidä kiinni tavoistaan jos tietävät ne vääriksi. He saavat palkakseen anteeksi Annon herraltaan ja puutarhat, joiden notkelmissa virtaa puroja ja joissa he saavat ikuisesti asua. Suloinen on hyväntekijöiden palkka. Kansoja on kadonnut ennen teitäkin. Kierelkää maata ja katsokaa kuinka niiden on käynyt, jotka kielsivät. Tämä on selkeä viesti ihmisille johdatus ja varoitus hurskaille. Älkää olko heikkoja, älkääkä murehtiko, sillä jos te uskotte, te olette ylimmät. Jos te olette saaneet iskuja, ovat vihollisennekin niitä saaneet. Näin me annamme sota onnen vaihdella ihmisten kesken, jotta Jumala tietäisi ketkä uskovat ja ketkä teistä todistavat. Jumala ei rakasta väärintekijöitä. Jumala antoi näin tapahtua, puhdistaakseen uskovat ja tuhotakseen uskottomat. Vai luulitteko te voivanne käydä paratiisiin ennen kuin Jumala tietää, ketkä teistä kamppailevat ja ketkä ovat kärsivällisiä? Tehän toivotitte itsellenne kuolemaa ennen kuin kohtasitte sen. Nyt te olette nähneet sen silmästä silmään. Muhammad on vain lähettiläs. Lähettiläitä on kuollut ennen häntä. Jos hän kuolisi tai hänet surmattaisiin, kääntyisittekö te kannoillanne? Se, että joku kääntyy kannoillaan, ei vahingoita Jumalaa, mutta Jumala palkitsee kiitolliset. Ei kukaan kuole ilman Jumalan lupaa, vaan jokainen kuolee kirjoitetun määräajan mukaan. Joka tavoittelee tämän maailman menestystä, hänelle me annamme sitä, ja joka tavoittelee, Tuon puoleisen menestystä hänelle me annamme sitä ja me palkitsemme kiitolliset. Lukemattomat ovat taistelleet profeettaansa rinnalla menettämättä rohkeuttaan sen takia, mikä heitä kohtasi Jumalan tiellä ja käymättä heikoiksi tai antamatta periksi. Jumala rakastaa kärsivällisiä. He vain sanoivat: Herramme, anna meille meidän syntimme ja liiallinen intomme anteeksi. Vahvista meitä ja auta meitä uskottomia vastaan. Jumala antoi heille tämänpuoleisen maailman palkan ja parhaan palkan tuonpuoleisessa. Jumala rakastaa hyväntekijöitä. Uskovaiset, jos tottelette uskottomia, he kääntävät teidät uskostanne ja te joudutte perikatoon. Jumala on teidän suojelijanne ja hän on paras auttaja uskottomien sydämeen me sinkoamme pelon, koska he ovat asettaneet Jumalan rinnalle toisia, joihin hän ei ole antanut lupaa. He saavat sijansa tulessa. Paha on väärintekijöiden asumus. Jumala on täyttänyt lupauksensa salliessaan teidän lyödä heidät hänen luvallaan. Sitten te väsyitte taistelemaan, riitaannuitte, ettekä totelleet, vaikka hän oli jo näyttänyt teille sen, minkä te halusitte saavuttaa. Jotkut teistä tavoittelevat tämän puoleista, toiset tuon puoleista. Sitten hän käänsi teidät pois heistä koetellakseen teitä. Nyt hän on antanut teille anteeksi. Jumala on uskoville armollinen. Te pakenitte kääntymättä kehenkään päin, vaikka lähettiläs kutsui teitä teidän takanne, Jumala antoi teille palkaksi huolta huolen päälle, jotta ette murehtisi sitä, minkä menetitte, ettekä sitä, mikä teitä kohtasi. Jumala tietää, mitä te teette. Huolen jälkeen hän lähetti teille turvallisuuden tunteen, unen, joka valtasi toiset teistä, mutta toiset joutuivat kiusaukseen ja hautoivat Jumalasta vääriä, pakanallisia luuloja. He kysyivät, onko mikään meidän vallassamme? Sano, kaikki on Jumalan vallassa. He tuumivat salassa sellaista, mitä eivät ilmaise sinulle ja miettivät. Jos me olisimme saaneet päättää, ei ketään meistä olisi surmattu täällä. Sano, vaikka olisitte olleet kotonanne, olisivat ne, joiden osaksi oli säädetty tulla surmatuksi, tulleet paikoille, joille he nyt jäivät makaamaan. Tämä tapahtui, jotta Jumala voisi koetella, mitä teillä on mielessänne ja puhdistaa teidän sydämenne. Jumala tietää, mitä te mietitte. Ne teistä, jotka joukkojen kohdatessa kääntyivät pakoon, saatana sai horjahtamaan sen takia, mitä he olivat ansainneet, mutta Jumala on antanut heille anteeksi. Jumala on anteeksi antavainen, lempeä. Uskovaiset, älkää olko kuin uskottomat, jotka sanovat veljistään, kun nämä ovat kuolleet kiertäessään maata tai kulkiessaan ryöstöretkellä. Jos he olisivat pysyneet luonamme, he eivät olisi kuolleet eikä heitä olisi surmattu. Jumala vain tahtoo panna surun heidän sydämensä. Jumala herättää henkiin ja antaa kuolla, ja hän näkee, mitä te teette. Vaikka teidät surmattaisiin Jumalan tiellä tai te kuolisitte, on Jumalan armo ja hänen anteeksi antamuksensa parempi kuin teidän rikkautenne. Jos te kuolette tai saatte surmanne, teidät kootaan Jumalan luo. Jumalan armosta olit heille lempeä, sillä jos olisit ollut tyly ja kova sydäminen, he olisivat kaikonneet ympäriltäsi. Anna heille anteeksi. Pyydä Jumalalta heille anteeksi antoa ja neuvottele tilanteesta heidän kanssaan. Kun olet tehnyt päätöksesi, luota Jumalaan. Jumala rakastaa niitä, jotka luottavat häneen. Jos Jumala auttaa teitä, ei kukaan voi teitä voittaa. Mutta jos hän hylkää teidät, kuka voisi teitä auttaa? Uskovaiset luottakoot Jumalaan. Ei profeetan sovi pettää. Joka pettää, joutuu ylösnousemuksen päivänä tuomaan sen, mitä on petoksellaan ansainnut, ja jokainen sielu saa ansionsa mukaan, eikä kenellekään tehdä vääryyttä. Onko se, joka tavoittelee Jumalan suosiota, samanveroinen kuin se, joka joutuu hänen vihoihinsa ja saa siansa helvetistä? Se on paha asumus. Ihmiset ovat eriarvoisia Jumalan edessä, ja hän näkee, mitä he tekevät. Jumala on ollut suosiollinen uskoville, kun lähetti heille heidän omasta joukostaan lähettilään, joka lukee heille hänen merkkejään, puhdistaa heidät ja opettaa heille kirjan ja viisauden, vaikka he ennen vaelsivat eksyksissä. Kyselettekö te tappioita kärsittyänne, vaikka olette aiheuttaneet vihollisellenne kaksin verroin tappioita, miksi näin kävi? Sano, se johtui teistä itsestänne. Jumala on kaikkivaltias. Se, mikä kohtasi teitä kahden joukon iskiessä yhteen, tapahtui Jumalan luvalla, jotta hän tietäisi, ketkä uskovat, ja jotta hän tietäisi, ketkä teeskentelevät. Teeskentelijöille sanottiin, tulkaa taistelemaan Jumalan tiellä ja torjukaa viholliset. He vastasivat, me kyllä seuraisimme teitä, jos vain osaisimme taistella. Sinä päivänä he olivat lähempänä epäuskoa kuin uskoa, he puhuvat suullaan toista kuin mitä miettivät mielessään, mutta Jumala tietää parhaiten, mitä he salaavat. Jäätyään itse pois taistelusta, he sanovat surmatuista tovereistaan. Jos he olisivat totelleet meitä, ei heitäkään olisi surmattu. Sano, torjukaa sitten itsestänne kuolema, jos puhutte totta. Älä pidä kuolleina niitä, jotka on surmattu Jumalan tiellä. He elävät Jumalan luona onnellisina siitä armosta, jonka Jumala on heille osoittanut. He iloitsevat myös niistä, jotka eivät vielä ole tulleet heidän joukkoonsa, ja siitä, ettei näilläkään ole mitään pelkoa, eivätkä he joudu suremaan.